oikeita, eikä sitä yhtään helpota. Et mut menee aina aamuisin aika lujaa. Mulla on 100 uutta ideaa ja 3 sivupersonaa. Ja mä tietty haluun jakaa ne kaikki sunkaan. Ja mä ihailen sua salaa, vaik oikeesti sä kyllä musta paistaa. Mä oon paljas, mä oon alasti, vaik mulla ois toppahaalari. Vaik mulla ois toppahaalari, ja niinhän mulla on. Oh. Mulla on hieno toppahaalari. Oh.